Ensimmäinen erä. Avustaja täkistä toinen erä. Noin, ja nyt polvea vaan sisään, noin. Jatka, noin. Anna vaan sitä lisää, noin.
Ja siinä meidän kehätytöt Laura ja Hanna. Avustajat häkistä, kolmas ja viimeinen erä. Yes, yeah.
Come on, who's your case? Go, yes, go, minuuttia jäljellä. Look at me, who's your case now? Tell it together. Puoli minuuttia jäljellä, Samu. Together. Sieltä just toi sinä. Yksi, kaksi. No niin, pannaan mikki päälle, kuuluu paremmin. No niin, meillä on tämäkin ottelun tulos selvillä. Tämä ottelu päättyy kaikin tuomariäänin tasan. This fight is unanimous decision draw.